Arvoisa puhemies! Hallituksen esityksessä nytten haetaan 2126 miljoonan lisälainanoton valtuuksia, ja kaikki yksimielisesti täällä perustelevat sitä, mihin sitä rahaa tarvitaan. Mutta tässä tilanteessa tulee väistämättä mieleen, pitää mennä 20 vuotta taaksepäin, kun oltiin poikani kanssa ostoksilla kaupassa. Ja hän kovasti sanoi, että hän haluaa nyt välttämättä tämän ostaa tämän tuotteen, noin viisivuotias poika. Ja isä sanoi, että nyt tähän ei ole kyllä varaa ostaa, että tätä ei nyt voi tällä kertaa ostaa. Niin poikapa sanoi näin, että isi, mennään sinne yhteen talo eteen, sieltä seinästään rahaa. Mennään hakemaan sieltä seinästä rahaa. Ja mä opetin pojalle sitten hiukan tämmöistä vastuullista taloudenpitoa, että tämä ei kestä tämä lompakko tällaista menoa. Ja mä toivoisin, että hallitus myös ajattelisi tätä, että mistä me voitaisiin säästää. Te ette ole ajatellut vastuullisesti lainkaan. Perussuomalaiset on esittänyt monia kohteita, missä voitaisiin säästää. Mutta te ette ole hyväksyneet niistä ensimmäistäkään, joten näin. Ja nyt ottakaa vastuuta myös tästä holtittomasta velanotosta. Ministeri Saarikko, olkaa hyvä, pääsette vastaamaan. Arvoisa puhemies.